Viking Oy lähtö. Tämä on lämminveristen 2120 metrin tasoitusajo. Paalulta enintään 25 000 euroa tienanneet käsiohjelman mukaan. Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö on palautettu, uuteen yritykseen on aikaa 1 minuutti. Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö palautetaan jälleen. Kolmas yritys Speed King Oy lähtöön uusina tallanumeroilla 2 ja 6. Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö on hyväksytty ja paalun 4-3 kiihtyy kovaa. 1 My Match, 2 Angela Matter käyvät keulakamppailua. Ja niin siinä käy, että 1 My Match puolustaa keulapaikkaansa kovaa. Lasketaan ensimmäiseen kaarteeseen. 2 Angela Matter hiilostaa. Ja kun etukurvi on loppupuolella, Angela Matter saa haluvomansa laukalla 1 My Match. Toisena näin ollen 3 Moonlight Black kartuu takasuoralle. Toisena, kolmantena 4 First Red Green, kun ensimmäinen 500 tulee täyteen numerolle 2 Angela Matter ajassa 16.3. Sisärataa pitkin taivaltaa neljäntenä 5 Daddy Boy ja toista rataa pitkin lähtee etenemään kohti kärkeä 6 Dardanossa. Sen jälkeen toistakymmentä metriä välimatkaa sisärataa pitkin seuraavana 7 Mr. Lane takanaan 8 BG Frida. Näiden kupella toista rataa pitkin 11 Ivan BR. Siellä hänillä sisärtaa pitkin 9 Jeremy Poco rinnallaan 1 My Match, joka laukkasi tuossa karteessa. Muista tulee jääneenä numero 10 Why Not Me.
Etusuoralla ollaan Speed King Oy lähdössä ja vauhtia pidetään. 17.5 on tonnin tahti. Kellopaikalla jatkaa 2 Angela Matter, Pauli Erling. Rinnalla hiinostaa 6 Dardanos, Mikael Mylläri. Johtavaa seuraa 3 Moonlight Black. Ja Mäkikotka Toni Nieminen toista rataa pitkin toisena kuin etukaarteeseen 4 First Red Green Antti Huhtala. Seuraavina 7 Mr. Lane Esa Korhonen, 5 Daddy Boy Arttu Juvonen, 11 Ivan BR Jelena Zedzak, muut ovat jääneet enemmän. Matka maaliin 700 metriä ja keulapaikalla viidennessä lähdössä polkee 2 Angela Matter ja juoksulle tulee täyteen 3.500. Nyt on lähtenyt 3.4 First Red Green. 18.0 on 3.500 tempo. Ja Speed King Oy lähdössä viimeiselle 500 käynnistyy ja 3 Moonlight Black on kääntänyt toiselle. Hiilostaa nyt johtava numeroa 2 Angela Matter, 3. 4 First Red Green. Muihin tulee sitten jo enemmänkin kaulaa. Siellä loppukurvissa on siellä 4. numero 7 Mr. Lane. Maali suora jäljellä ja keulapaikalla 2 Angela Matter, Pauli Erling. Rinnalla 3 Moonlight Black, Toni Nieminen. Ja Nieminen liitelee Moonlight Blackin kanssa voittoon tässä Speed King Oy lähdössä. 2 Angela Matter maaliin toisena, 3. sijasta kamppaillaan. Ja Mäkikotka Nieminen kannustaa voittoon numeron 3 Moonlight Black. Viimeinen 500, 15.6. Tässä välissä ei siis enää verryttely aikaa. 6. lähtö on Ravikuningas VG Voiton nimikko lähtö. Esittelyyn aikaa 6 minuuttia. Pieni hetki ja saadaan lähdön 5 voittaja. Tuomaristo vielä hieman töissään. Ja täältä vahvistetaan voittaja, se on numero 3 Moonlight Black tuloksella 16.8. Ja näin ollen monille mäkihyppyseuraajille takavuosilta tuttu nimi Olympian mestari Mäkikotka Toni Nieminen kannustaa voittoon Moonlight Blackin. No näinhän se on, että tämä mies täällä rattailla on varmasti yleisössäkin tuttu kaveri Toni Nieminen, onneksi olkoon. Kiitos paljon. No ensinnäkin, mitä se tuomaristo tutkii Moonlight Blackin juoksun osalta? Varmaan tuolla vähän takasuoran tilannetta, että siinä oli pikkusen semmoinen tilanne, että sieltä ulkoa kirittiin ja vähän niin kuin tavoiteltiin samaa paikkaa, mutta mun mielestä mulla oli ihan tilanne nostaa siihen toiselle radalle, että ei siinä sinällään ollut mitään ihmeellistä. No näin, sitä mieltä oli varmasti tuomaristokin kerta teidät näin hienosti voittajaksi vahvistettiin. No Toni, mitä ihmettä tosiaan, sinä olet hurahtanut raviurheiluun, kerro miksi? No joo, siis se hurahtaminen on tapahtunut jo aikaa sitten ja mä vähän aikaa tuossa sattuneesta syystä ja elämässä oli semmoinen tilanne, että oli vähän niin kuin erossakin, että en oikeastaan sajannut kilpaa, mutta kyllä tämä on vaan semmoinen tauti, että ei tätä osaa olla ilmankaan, että veri vetää niin vahvasti takaisin tänne ja kyllä mä nyt tosissaan olen tekemässä paluuta, että toivottavasti pääsis enemmänkin taas touhumaan hevosten parissa. Ja miksei jossain vaiheessa vaikka vielä pyörittämään omaa talliakin. Wow, sieltä voitte tulla. Tämä oli nimittäin Speed Kingin nimikko lähtöni siitä Tonille palkinto. Kiitos. Ihan
ihan tosi. Eli niin kovasti veri vetää takas hevosten paria kilpailemaan. Kyllä se näin vaan on, että viime kesänä oikeastaan vuostakaperin sitten pääsin tekemään paluun taas niin kuin hevosen kärryille. Ja kyllä mulla tuli heti sellainen tunne, että ei herra josta, että tämähän on ihan parasta, mitä vaan voi tehdä. Ja nyt mä oon tuossa sitten Vermossa ravikoululla saanut touhuta ja tehdä erinäköisiä hommia. Vähän tandemkärryillä asiakaskuljetuksia, välillä vähän lasten ponileiriä ja muuta, mutta on päässyt taas siihen tallin tuoksuun ja hevosen kanssa touhuumaan ja tekemään. Niin kyllä mä oon yllättänyt itseni usein iltaisin tutkimassa, että missä olisi jotain tallinpätkiä vuokralla. Et toivottavasti pääsisi useimminkin istumaan kärryillä, varsinkin nyt kun saa pitkästä aikaa pokaalikainolla, niin on tämä ihan hemmetin hieno, kyllä urheilukiva. Ja vielä pitkän pytyy ja selvästi yleisöni kyllä oli mukana tässä sun voitossa. Se on hyvä ja tällaiset tapahtumat on mun mielestä ihan mahtavuutta. Kiitos teille kaikille. Täällä on niin kuin mun mielestä tämä urheiluriemu niin kuin se kuuluu ollakin. Hei, nyt olympiavoittaja pääsee kommentoimaan kesäolympialaisia. Mikä oli mielenkiintoisin laji sun mielestä? No, mielenkiintoisia lajia oli tietysti paljon. Kyllä niitä tuli seurattua sen, mitä vaan ehti, mutta totta kai surulliseksi veti toi suomalaismenestys. Et olisi toivonut, että sieltä jotakin oltaisiin saatu, mutta se jääkö vielä tuleville vuosille. Sun on hyvä sanoa noin. Toni Nieminen, Moonlight Black, paljon. Kiitos. 2 minuuttia esittelyyn lähtö 6. Speed King Oy-lähdön kunkku oli Moonlight Black numero 3. Kyydissään siis Toni Nieminen, omistaja ja valmentaja on Raimo Mikola, Raili Mäki-Jaakola kasvattaja ja Inka Kantonen hoitaja. Lämpimät onnittelut Moonlight Black. Tuusulassa tukikohtaansa pitävä Speed King Oy tarjoaa maarakennus.